Päivä ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä jaksossa jatketaan tuota kisaa sähköjen kokeilua. Viimeksi kokeiltiin Ignitekit hyvällä menestyksellä, mutta niin kuin voitte arvata, niin mä en voinut uskoa sitä tulosta. Ja tässä jaksossa katsotaan, miten siinä lopulta kävi. Ja sitten testataan vielä nuo MVT-sähköt. No niin. Eli nyt tuo Ignitek teki ihmeen ja se pallaatti siihen ne tehot, mitkä siinä oli joskus puoli vuotta sitten ennen kuin mä lähdin sinne vauhtipäiville. Niiden jälkeenhän siitä oli kadonnut mystisesti joku 0,7 heppaa varmaan. Ja sitten mä tulin siihen lopputulokseen, että se johtuu siitä kipinä vahavuosta. Mutta mun on edelleenkin erittäin vaikea uskoa sitä ja nyt mä keksin uuden syyn, että mistä muusta se saattoi johtua. Eli ennen kuin mä testasin tuota Ignitekkiä, niin tästä loppui bensa ja mä kävin siinä sitten hakemassa uutta bensaa. Mulla on tässä V-Power bensaa, minkä ei pitäisi vaikuttaa tehoon. Ja mä joskus aikaisemmin, joskus kesällä kokeilin, mulla oli vanhat bensat tässä ja mä hakkiin uutta ja sitten mä koitin, että se ei vaikuttanut mitenkään niihin tehoihin. Mutta siinä oli semmoinen juttu, että ne bensat ei ollutkaan niin vanhoja, mitä mä muistelin. Mä aluksi muistelin, että ne oli vuoden vanhat, mutta ne olikin oikeasti vain muutaman kuukauden vanhat. Ja sitten siinä oli semmoinen, että kun mä olin silloin ostanut ne vanhat bensat joskus talavella, niin mä luulen, että kun ne on ollut kylmässä, niin ne ei ollut silloin ehtinyt huonontua. Mutta nyt kun tässä oli ne vauhtipäiväbensat, niin nehän on ollut lämpimässä. Niin mä nyt arvelen, että ne on saattanut huonontua enemmän. Ja sen takia, että mä oon nyt ehkä vaikuttanut tää uusi bensa. Elikkä nyt ennen kuin mä julistan nämä vakiosähköt huonoksi ja Ignitekin kuninkaaksi, niin nyt en kokeilla näitä vielä viimeisen kerran, että saadaan 100% varmuus siihen, että oliko se oikeasti kiinni tuosta kipinän vahavuosta. Nämä vakiosähköt on jumalsähköt, näihin minä luotan. Ne on varmasti paremmat kuin nuo Ignitekit oikeasti. Silloin nuorempanakin, kun mopoja viritettiin, niin aina jossain vaiheessa piti laittaa vakiosaat takaisin. No niin, nyt on taas vakiosähköt kiinni. Katsotaan kuinka käy. Mä oon varma, että se johtui siitä bensasta. Se ei vaan käy järkeä, että se kipinä vaikuttaisi sillä tavalla. Jos sä kerran niillä vakiosähköilläkin sytyyttää, niin se joko sytyyttää tai ei sytyytä. Ja se on muutenkin epäilyttävä, että se niillä Ignitekkeillä nyt pääsi siihen samaan ennätykseen, mikä oli silloin aiemmin. Se ei ollut oikeastaan yhtään parempi. Katsotaanpa mitä sanoo. Onko Ignitekit ultimaattiset sähköt vai pitääkö vakiosähköt edelleen pintansa? Jaha. Siellähän näkyy jo melko maakas käyrä. 11,6. Mutta tuo olikin se eka. Se ensimmäinen on paras. Toinen 11,4. Kolmas 10,2. Joo, vähän nyt tuli heittelyä. Tämä viimeinen on jo aika tasainen, mutta se ei pääse enää 11 sillä. Viimeisellä 10,7. Ei ole ihan yhtä hyvää kuin sillä Ignitekillä, mutta silti selvästi parempi mitä aiemmin. Ja tässä oli sitten sillä Ignitekillä siinä loppuvaiheessa, kun mä olin säätänyt sen käyrän hyväksi. No on siinä kyllä siltikin jonkun verran eroa. Mutta täällä ylhäällä ei ole paljon. Mutta sitten jos vertaa eri käyriä, näissä on innottavan paljon taas eroja. Niin vaikka näissä parissa, niin ei ole oikeastaan mitään eroa tuolla. Tuo dyno antaa edelleenkin jotakin tökkäsyjä. Se aina saa jonkun häröösignaali sitten nopeusanturista ja sitten se luulee, että se mopo kiihtyy ja sitten se lyö lisää jarrua ja sitten se mopo pikkusen hyytyy ja se sitten tekee tollasta. Mutta katsotaanpa nytten kaikista paljastavin vertailu. Eli katsotaan se edellinen mittaus, mikä oli vielä noilla vakiosähköllä ja sittenkö oli ne vanhat bensat. Eli kyllähän tuossa on ihan selkeä ero. Ja tässä oli se Ignitekki. Eli ei se Igni ole nyt kokonaan tehnyt tätä parannusta. Se oli sen bensan takia laskenut. Että se on muuta järkevää selitystä. Se vaan kun se on lämpimässä, niin se vanhenee nopeammin. Toki tässä on vielä aika iso ero, mutta kyllä mä taas vähän pahasti luulen, että tämänkin saisi vaan
kun vähän lisää sitä ennakkoa siitä vakiosta. Jos se vakio pääsee kuitenkin tänne ylös asti ihan hyvin, niin ei siinä ole mitään, että se ei riittää se kipinä tällä yläkierroksilla. Ai että, on tämä mahtavaa. Minä olin lopultakin oikeassa. Se on tämäkin aivan turha boksi. Rahaa haaskausta. Ne ei ole turhaa ne Italian insinöörit suunnitelleet tätä vakioboksia. Ja tosiaan pakko mainita se vauhtipyörä taas, että yli 10 kertaa raskaampi kiihdyttää, mutta se pääsee sammoihin. No joo, kyllä minä nyt liioittelen. Ei tämä ole turha boksi. Tämä on oikeasti ihan hyvä laite. Siitä on hyötyä, että se voi ohjelmoida sen käyrän kierrosten mukaan. Mutta minun pointti on nyt se, että nämä vakiosähköt ei tosiaankaan ole niin huonot, miltä se saattaa aluksi vaikuttaa. Ja sitten jos haetaan pelkkää huipputehoa, niin kyllä vahvasti näyttää siltä, että näillä pääsee siihen kyllä ihan samaan. Ja nyt mulla olisi vielä nämä MVT:t. Periaatteessa näitä on aika turha enää kokeilla, mutta kyllä mä silti haluan kokeilla, koska nämä on nyt semmoset oikein peruskisasähköt. Tämmösiä laitetaan kaikkiin derpeihin. Jos derpin virittäjä sanoo, että laita kisasähköt, niin se tarkoittaa silloin tämmösiä. No nyt mä sain Tekantilta tämmösen USDI. Tämä on nyt RJ051. Ja tämä oli 62. Ja tämän pitäisi minusta olla oikea näihin. Kokeilla, että toimiko tämä nytte. No niin, nyt nämä MVT:t on kiinni. Ja mä kokkelin äsken, että se antaa kipinä. Ja mulla ei ole tähän nyt sitä astepaperia, mutta se pitää sitä kokkelemalla säätää. Tuossa on tuo sytytysmerkki. Tästä näkee, että missä kohti se antaa kipinä, niin mä sen perusteella asetin se, että se on niinkö se suunnilleen pitäisi olla se 15 astetta se ennakko nytte. Ja tässä on pieni säätövara, että nyt vaan kokkeillaan miten se käy ja mitataan tehot ja sitten muutaman kerran säädetään. Lähteekö MVT:llä käynti? Silmämääräisesti säädetty. Testattu. Olivatko mopopojat oikeassa? Nyt on ne aivan oppikirjan mukaiset kisasähköt kiinni. Jaha. Mitästä sä nyt oikein sanois? 12.2. Enkä etes säätänyt yhtään sitä. Miten tämä voi olla mahdollista? Toinen. Yhtä hyvää. 12.1. Se kuulostikin aivan sairaan hyvältä. Mutta sitten kolmannella se on alkanut jo hyytymään. Mä huomasin tuossa, että se hyytyi yllättävän paljon. Sitten viimeisellä se ei päässyt enää kuin 9.6. Meniköhän se rikki. Noin paljon hyyty. Aluksi oli noin hyvä. Se saattaa olla, että tämä vauhtipyörä löystyi. Kun mulla on siinä se kartioholokkipatentti, niin tämä on saattanut nyt lipsua tuossa. Se kyllä toisaalta kiersi ihan hyvin vielä. Siis tällä MVT:llä tuli nyt aivasleikiä ennätys. Tässä on vanha ennätys. 12.1. Miten voi olla? Olen sanaton. Mutta miksi se sitten hyytyi? Eli oliko mopopojat oikeassa? Nyt pitää löytää syy tuolle hyytymiselle.
kumminkin se on nyt leipomassa kiinni. Joo, eli nyt tämä tarkisti, että onko tämä lipsunut tämä vauhtipyörä. Ja ei se minusta ole. Ne viivat oli justiinsa tuollain, kun mä laitoin tuon kiinni. Nyt se moottori on siis siinä yläkolkohaassa. Mutta mä veikkaan, että se mitä tässä on käynyt, niin tämä on nyt liian aikaisella. Mä tunsinko se pikkusen potki vastaan, kun käynnisti. Niin se varmaan nyt sillä aikaisella sytkellä antaa hyvin tehoa siinä, kun se on kylmä, mutta sitten kun se lämpiää, niin se palaaminen nopeutuu tuolla, niin sitten se menee liian aikaiselle. Kokeillaan vääntää tästä myöhäisemmälle. Mä nyt tein tässä virheen oikeastaan ihan amatöörivirhe, kun se pitäisi varmistaa, että se ei nimenomaan ole liian aikaiselle ennen kuin alkaa kokeilla. Mä nyt tässä ajan tätä myötäpäivää, silloin se menee myöhemmälle. Katsotaan mitä se sitten tekee. Joo, eli nyt kun se on myöhäisemmällä, niin se vaikutti, että se ei enää niin paljon hyytynyt, mutta jonkun verran kuitenkin. Ei sitten ollut kuitenkaan hajonnut mitään. Ja nyt nämä mun käyrät tahtoo olla taas niin rupuusia välillä, että näistä on tosi hankalaa sanoa mitään. Kun siinä nyt on kaksi asiaa. Siinä on se, että se mopon teho muuttuu. Ensimmäisellä vedolla on aina paras ja sitten se hyytyy. Ja sitten toinen on se, että tämä dyno välillä tekee noita häröjä. Silloin kun se mopo vettää hyvin, niin sitten tämä dyno saattaa tehdä tommosen. Mutta mä nyt koitin valikoja tähän suunnilleen semmoset, mistä saa jonkun käsityksen. Eli nyt kun nuo MVT-sähköt on myöhäisemmällä, niin nyt se pääsee taas tänne 11,5. Silloin kun se oli pikkusen jäähtynyt, niin se ensimmäisellä rykäsi tuon 12. Ja silloin kun se oli aikaisella, niin 12,2. Ja vaikka se on nyt myöhäisemmällä, niin se edelleen hyytyy. Kun on tehnyt jonkun 6 vetua, niin se pääsee tuohon 10 heppaan. Mä luulen, että se vaan kuumenee niin paljon. Tämä mun lattia puhali, ei se puhalla tarpeeksi tuo syylärin läpi. Ja sitten jos vertaa, että mitkä näistä sähköistä oli parhaat, niin tässä on suunnilleen se Ignitekin paras silloin, kun moottori on lämmennyt. Ja sitten vakiosähköllä paras silloin, kun moottori on jo aika kuuma. Ja nyt kun otetaan huomioon, että mä en hieno saatanut näitä vakioita yhtään. Ja tätä MVT:tä säätiin vaan kerran. Niin aika varmasti nämä saisi tästäkin alueelta samaksi. Mä luulen, että tuo MVT on vieläkin pikkusen aikaisella. Se siksi antaa tällä alhaalla hyvin, mutta sitten yläkerroksilla se on liian aikaisella ja se ei enää kierrä. Ja sitten tämä vakio taas saattaa olla pikkusen myöhäisellä. Ja kyllähän se nyt äkkiseltään vaikuttaa siltä, että tuo MVT on paras, jos se sillä sai niin helposti yli 12 siinä alussa. Ja kyllähän tämä on taas hyvinkin epäselvä tulos. Ei tästä mun mielestä oikein voi sanoa varmasti, että onko nuo nyt sitten merkittävästi paremmat kuin ne vakiot. Se vaatisi lisää säätämistä ja kokeilua. Ja sitten kun on ongelmia tuon dynon kanssa ja taitaa olla tuon jäähdytyksenkin kanssa, niin tässä ei nyt ainakaan tällä erää viitti enempää säätä. Toisaalta mä oon kyllä aiemmin yrittänyt säätää näitä vakioita ja mä oon pistänyt sitä aikaisemmalle ja ei siinä ole minusta ollut tämmöistä mullistavaa eroa. Mutta ehkä mä en pistänyt sitä tarpeeksi paljon aikaisemmalle. Nyt se hoksasi tuossa, että näillä MVT:llä se oli selvästi aikaisella, kun se siinä käynnistää ja sä potkasi takaisin. Että en tiedä, voiko tässä nyt vielä sanoa mitään johtopäätöstä. No sen voi ainakin sanoa, että noilla sähköillä ei päästä kovinkaan paljon lähemmäksi sitä 20 heppaa. Karkeasti ottaen voisi sanoa taas se mun lempisanonna, että ei vaikuta. Mutta se mikä vaikutti nyt, niin kyllä se aika selvästi oli tää bensa mun mielestä. Ei siinä voi olla oikein mitään muuta. No, tämä oli nyt ainakin ihan hyödyllinen oppi. Toisaalta nyt jos oletetaan, että tuo hyytymisongelma saadaan ratkaistua, niin nythän meillä on uusi tehoennätys. Vanha oli 11,5 ja nyt on 12,1. Ja tämä ei ole eteessä ihan paras se ensimmäinen. Se oli 12,2. Ja nyt voidaan viimein päivittää taas tätä tehotaulua. Eli nyt sillä mun teholaskentalogiikalla, niin nyt pitäisi olla niinku 13,1. Olisiko se tuossa? Kyllä mä luulen, että 15 päästään ennen kuin mä täytän 50.
kyllä, tehosikaari. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.